Joo, ollaan täällä Kuopion Väre-areenalla ja kukas täällä käveli vastaan, mutta kuin Ilmari Niskanen. Terve Ilmari. Morjesta. Jos sä oot ilmeisesti kesälomaa vietossa. Joo, kesälomaa vietossa ollaan nyt. 10 päivää suunnilleen ollut Suomessa ja huomenna sitten maajoukkueen mukaan lähtö. Ei tässä siis hirveästi ole lomailtu kyllä, mutta totta kai silti aina kun pääsee pitkän ton jälkeen Suomeen ja kotiin, eli Kiuruvelle, ja totta kai Kuopiossakin tullut paljon oltua, niin kyllähän se virkistää mieltä ihan älyttömästi. No mitä tämmöisellä pikalomalla, niin mitä siihen kuuluu ammattiurheilijalle? No totta kai kunto on pietty yllä tosi paljon, ja sitten tietysti perheen luona kävin Kiuruvelle, ja kavereita sitten kanssa nähnyt mahdollisimman paljon, että totta kai haluan niin kuin maksimoida sen ajan täällä, ja sitten totta kai semmoista niin kuin pientä rentoutumista, että tyttöystävän kanssa sitten vietetty paljon aikaa yhdessä ja tämmöistä, että hyvin mukavasti ja tosi nopeasti kyllä meidän myös tämä 10 päivää tässä. Joo, ja lehtitietojen mukaan perusteella sä oot kotiutunut aika kivasti Sumujen saarelle. No on todella hyvin. Tämä heti niin kuin ekasta päivästä lähti tosi kivasti käyntiin ja siellä otettiin niin hyvin vastaan. Ja tietysti kyllähän se sopeutumista helpotti tosi paljon, kun lähti pelitkin tosi mukavasti rullamaan heti alusta lähtien. Ja ihmiset on todella mukavia ja minä sopeudun sinne kyllä todella hyvin sitäkin kautta sitten. Ja toki se jalkapallokulttuuri on ihan viimeisen päälle mahtavaa, että siellä ei sillä kadulla oikein tunnistamattomana voi kävellä, eikä sekään haittaa mitään, että mielelläni kyllä aina jutskailla ihmisten kanssa. Joo. No näit äsken tuossa KuPS HJK-peliin. Minkälainen maku sulla jäi siinä? Tasohan oli erittäin hyvä ja tosi viihdyttävä matsi. Ehkä HJK:lla on paremmat paikat, mutta en minä pidä tasuria hirmu vääryytynä. Ja tietysti kyllähän minä KuPSin puolella aina hyvin vahvasti näissä peleissä on. Niin. Mutta molemmat joukkueet niin todella laadukkaita joukkueita, tosi paljon taitoa kentällä myös, että ihan mahtava oli olla kahtomassa matsia. Hyvä tunnelma myös. Joo. Kiitos Ilmari, kun olit aikaa jutella Pallo TV:llä ja hyvää kesän jatkoa. Kiitos ja kireitä siimoja. Kiitos, näin tehdään. Loistavaa. Kiitos. Kiitos.